ole ihan selvinpäin kyllä. Mitä? Vuoden Metso! Himself! Mitä ihmettä? Äijä täällä yhtäkkiä paikalla. Vuoden Metso, miten tää on mahdollista? Pakko täällä olla. Pakko joku paskalla käydä, mutta joka tapauksessa parempi. Ei voi olla totta. Mä näin sun kuvan, ei voi olla totta. Siis tarkoittaa sitä, että ei voi olla totta. Iik! Mitä? Mistä se kuva lähti? Mistä sai alkunsa? Se oli siitä, että pitää hauskaa ja elää. Tänä iltana niin jossain vaiheessa ilmeisesti näytä sitä kipakkaa. Okei. Ja ton kanssa vielä tänään pelehditään, mutta mitä sä luulet, kuinka monta sulttaania tänään käytetään Mr. Sultan? No kaikki. Jos joku lainaa, niin vähän enemmän. Mä oon vähän ymmärtänyt sitä, että teillä on tuollainen 50 hengen mökki tossa noin, niin teillä on ilmeisesti myös aika Horst kautta niin sanotusti tuollainen monen naisen iltamat tiedossa. Siellä on, saa jonotuslippuja pistää myyntiin. Ai, aika herkullista. Nyt varmasti paneudutaan kuitenkin sulttani ihmeellisen maailmaan. Ja hei, Mr. Metso, vuoden Metso, katsokaa, näytä. Body moving, body moving, body moving, body moving. Mä oon jollain tavalla aistivina, että tää ei kovinkaan kaukana Smurfeista. Millainen on suomalainen mies rehellisimmillään? Äijä. Millainen on aito suomalainen mies? Romanttinen. Bullshit. Kuinka monta kertaa voi sanoa bullshit?